Juhoja Jokisen Ile ja Batmanin Lore täällä, moi! Poikka kaikille säädille! Tänään mennään Lerian The Livingsin sanoin. Ettei suolata tiedetään. Mä olen Henni, 21-vuotias, alunperin Joensuusta. Asia, mikä kuvaisi mun persoonaa, on avoin, iloinen, onnellinen. Tällainen räiskee. Ehkä on tullut samaa mieltä. Ja oikeesti tuli karisma. Siitä oikein huokuu se semmonen energia ja kaikki tämmönen. Et niinku rakastaa ihmisiä ja uusia ihmisiä ja niinku haluu tutustua ja haluu niinku olla, mennä, tehdä, kokea. Tässä on mun kaverit, tässä on tää hetki, tässä on tää päivä, mulla on mahtava fiilis, mutta mun tavoitteet on tuolla. Porto. Terve. Siitä, me nähdään teatteri viikonlopussa. No niin.